No kappas, Huuhkajien uusi päävalmentaja on valittu ja onneksi olkoon Jakob Friis. Mielenkiintoinen valinta ja vähän ehdin kommentoimaankin tätä jo siinä vaiheessa, kun tämä ensimmäistä kertaa huhumyllyyn nousi mukaan. Mielenkiintoinen kaiken kaikkiaan ja eniten ehkä sen takia, että ei mulla ole hirveästi sanottavaa, ei ole osunut mun tutkaa. Mut kuka muu? Mä voin myöntää, että Zlatan oli aika kaukaa haettu, mutta olisi siinä ollut jotain tiettyä hohtoa, jos me oltaisiin nimimies löydetty tähän vetämään Huuhkajia. Mutta ehkä Huuhkajien projektin tähän vaiheeseen saattaakin olla sopiva. Friisin historiaa, jos tarkastellaan, niin onhan tämä ura kohtalaisessa nousukiidossa joka tapauksessa. Löytyy Tanskasta viimetteeksi sitten tuolla Viiborin päävalmentajaa ja siellä sitten hieman keskikastin yläpuolelle sijoittu ja siitä sitten apuvalmentajaksi Saksaan. Ja täällä taustalla löytyy sitten nuoria ja muun muassa naisten valmentajapestejä. Ei millään lailla heikennä sitä asemaa, mutta puhutaan nyt kuitenkin siitä, että tässä on kyseessä aika vauhdikas uranousu. Ja olisiko Friis tekemässä sitten vastaavaa nousua Huuhkajissa? Joka tapauksessa mä annan nyt positiivisen ensivaikutelman siitä syystä, että kaveri on nousukiidossa. Ne keinot, millä sitten Huuhkajat käännetään nousukiintoon, me tullaan näkemään. Ja toki mielenkiinnolla sitten katsotaan huomenna tarkempia ehtoja ja millä spekseillä sitten Friis on Palloliittoon Huuhkajien päävalmentajaksi palkattu. Urheiluneliöasioissa ota yhteyttä markkumutanen.com